Yo, what up? Me oltais nähty pitkään aikaan. Täältä paljastuu ystävämme Aapo. Me ollaan Aapon ja muiden ystävien kanssa lähdössä nyt vihdoin illan auringon laskukuvauksille. Ja mä puhuin yhdessä vlogissa, että mulla on toi yksi paikka, missä mä haluan käydä kuvailemassa, ja me tehdään sinne retki tänään. Me ollaan Aapon kanssa edelleen pukumiehiä ihan olla, mutta melkein tämmösiä mätsäävät. Sillä Aapolla oli tänään rippijuhlat, hän pääsi nyt ripille, hän kävi vaellusriparin, kuten minäkin aikoina 2 vuotta sitten. Niin kuin mahtuu kuvaa. Joten onnittelut kaikille vaellusrippikoulusta ripille pääseneille. Huomenna on kesäykkösen vuoro ja muittenkin mun ystävien, että huomenna on tämmönen rippijuhlatourpäivä. Mutta tänään kuitenkin valokuvataan, vai mitä Aapo? Kyllä. Okei, me saavuimme tänne tämmöiselle tienpätkälle, mistä me pääsemme nyt lähtemään eteenpäin kohti meidän kohdetta. Ja mitä me nyt tuossa katsottiin vähän tätä mäkeä, niin se on kyllä oikeasti aika kaukana. Me pitää oikeasti suunnistamaan täällä varmaankin. Ja mä en tarvi kävellä tonne päin tarpeeksi pitkälle, kyllä menisin mäkin. Jahan suoraan sanottuna, meillä käy tosi hyvä tuuri, jos me löydetään se nopeasti, koska mä... Teillä on Aapo mukana, kyllä te löydätte se. Mä nimittäin en ihan oikeesti usko, että me löydetään sitä kovin nopeasti. Kello 9, aurinko laskee 11 pintaa vähän jälkeen. Joskus siinä 1:30 jälkeen aikaa. Eikö mun mielestä se... 1:30 välimaa. Mun mielestä se 23:18 on se, että se on niinku jo piilossa. On sit. Niin. Me ollaan crossing. Vasen oikee. Hei, mä tiiä. Ihan sama kumpaa me mennään, niin me mennään yhteen, mä veikkaan. Eiku ei tää ookaan kääntöpaikka, me mennään oikeelle. Tuolla on tämmönen... Perus, että tuo on tämmönen valoisa ihana polku. Niin, ja tuo on tämmönen vihumpi. Eli valintaan selvä. Mä mennään tänne. Pitäisikö meidän pistää mutta... merkki? Siis mitä, Topi äänestää nyt sitä? En oikeesti äänestä. Eikö tässä on nyt helvetti ja taivas? Kumpaan haluat mennä? Me otetaan tämä. Toivotaan parasta. Okei, me ollaan semmoista tilanteesta, me lähdetään tästä tän jälkeen. Kun me jatketaan matka, me lähdetään nousemaan vähän ylöspäin. Siinä on mäki. Me ollaan tämmöset niinku... Tonne! Mä ollaan tämmöset niinku autoreittiä tultu tässä koko matka. Tässä on 2 selvää reittiä ja sit... Sinne menee suora tie, sanotaan. Topi! Tästä me nyt lähdetään ottaen kuvia tolta, niin... Nyt lähdetään Topin kautta, on kyllä promokuvia. Niinku Topi itse äsken mainitsi, että otetaan promokuvia. Me äsken otettiin muutamia kuvia, tosta täältä tulee sairaan hyviä kuvia. Kun... Koska... Jokaisen valokuvaajan jostain on otettava. Niin näin se sanoilta menee. Ja mä oon tosi vähän kuvannut nyt tänä kesänä. Vaikka kesä on mennyt jo 2 viikkoa, joka on aika paljon itse asiassa. Se on aika paljon se. Se on aika paljon se. Niin tota... Mistä sä haluat sen promokuvassa? No, me lähdetään tosta tonne päin. Siellä on se aukko. Nyt kuumottaa. Tästä ei läpi mennä elossa. Niin, mutta me ollaan ihan asiallisia. No niin, mutta me ollaan asiallisia. Mehän ollaan ihan asiallisia ihmisiä. Eikä me voida mennä. Vai lähdetäänkö seikkailemaan? Asiallinen Topi lähti sinne jo. Kuka niin? Hyllin mennä töisten pihalle. Veetys uni oli vaan. Onko siellä asukilla joku? Ei vittu. Miten me tehdään, mennäänkö me tästä ylös vai? Suoraan ylös, mä en lähde. Siellä oli tosi hellivät mäet, mutta miten? No me mennään Aapon kanssa tästä, tehkää te mitä teette. Niin. Hattaa aina. Selvittää kotiin hengissä, jos haluat. Onneks mulle tämmönen mikään kallein kauluspaita, niinku sulla varmaan on? No on täällä kallein kauluspaita. Aivan sama. Aivan sama. Mulla on nyt suhun kovaa luotto sitten. Suunnistuksesta ja muusta kiinni. No, we have officially... Here we are! Finally! We have arrived to the destination. There is the sun. No colors yet. So we are a bit early. But that's not a problem. It's better to be early. Tää on kyllä ehdottomasti tämmönen koko Keuruun yllä fiilis. Ja onko sitä löytyy jotain keppeä? Mikäs paikka sit ollaan? Otava. Onko? Onko se noin lähellä? On se, pakko se on. Ei siinä muutakaan ole.
Ujum! Tuosta tulee aika hieno auringonlasku. Jos kyllä. Jos noi pilvet jää tuohon, niin sitten tulee helkkari nätin näköinen. Nyt jos kela jos nyt sattuisi semmonen, että tulisi niinku kesään tähän mennessä hieno auringonlasku. Semmonen tiekki, että tulisi oikein kunnon värit. Niin se höllis. Koska siis tosiaan, mulla on se etelästä otettu kuva. Se punainen kuva, minkä mä näytin tänään. Niin siis se on ihan editoimaton. Se on ihan tota siis etelässä, ne näyttää siltä ne auringonlaskut. Mut tota, mulla on kuitenkin ihan Suomestakin hienoja kuvia. Niin jos tota, sais jonkun helkkari hienon kuvan tänään. Itse jos värit ihanasti pilvissä, niin se, tota, se höllis. Pitäisikö tota, nimetä tää meidän mesta jollain tavalla? Pitäisikö antaa YouTuben kanssa nimetä se? Joo. Joo. Antakaa nimi tälle paikalle. Ja tää on tämmönen iso avoin paikka, missä on muutama kivi, tommonen yksi kato. Vai siis tuolla katoksessa on joku juttu. Mutta ehkä se on vaan nyt sen katoksen nimi. Mm. Niin, tälle mestalle joku nimi, mistä voi aina puhua, että silloin kun käytiin siellä, siellä niin hei, pistäkää kommentteihin jotain hyviä nimi-ihautuksia. Tai jos te uskalla kommentoida, niin pistäkää mulle Snapissa. Tämä on nätti paikka ja sitten tämä ansaitsee nimen niin meidän tarina, meidän episodeillemme. Kyllä. Nyt voidaan vlogeissa hyvin puhua, että mulla on taas näitä tässä. Voidaan puhua, silloin kun minä olin nuori ja me käytiin siellä mäen päällä, siellä paikassa. Ja silloin minulla oli keppäjä hiuksissa ja hyttysiä ympärillä ja nyt on taas, nyt on samanlainen fiilis kuin silloin siellä. Antakaa hyvä nimi. Keuruun yl. Tää ansaitsee hyvän nimi. Joo. Tää ansaitsee. Täällä on sun puhelin ja mun. Okei, nyt on niin sanotusti H-hetki ohite. Ihan hienoja kuvia, siis silleen niinku semi. Voisi olla hienompiikin, mutta Oliver tänne vaeltaminen. Tänne tuli ehkä niinku, täältä tuli ehkä enemmänkin niinku henkilökuvia kuin niinku maiseman kuvia. Nyt me pitäis oikeestaan vaeltaa takaisin alaspäin. Topi lähti edeltä ja se pisti tuolta koodiin, että se löysi tuolta selvemmän reiti. Sieltä mistä se alusi itse mennä sitä yhtä mäkeä ylös. Niin tota, me koitaan löytää sinne. Siis tsekkaa, tossa menee ihan oikeesti puro. Pieni puro menee tossa jossain. Ja täällä on tosi viileä täällä alhaalla. Ja me mentiin tosta niinku pari metrin päästä, eikä me tajuttu mitään. Kato, siinä onhan oikee puro. Testaa, onko vesijuomakelpoista? Ei testata. Eikö? Ei. Sieltä meidän maantie. Mites tota Aapa? Siellä. Minkälainen oli reissu? No sanotaan näin, että 5x5 sinänsä. Vaikka auringonlasku ei ollutkaan se täydellinen auringonlasku, mitä veti odotti ehkä pienesti siellä mielessään, mutta saatiin hyviä kuvia meistä ihmisistä. Faktoi. Mekin ollaan tärkeitä. Jep. Ja siellä ei ollut yhtä autoja ääniä. Muutama rekka niin, kuului ehkä justiinsa. Muutama rekka jonkun 10 kilsan päästä tietysti kuuluu aina. Ihan sama mihin. Oli tommosen sopivan kävelymatkan päässä. Ja loppujen lopuksi niin kuin, ei kuitenkaan minkään niin kuin, hirveän maaston takana, että niin, tämmönen aika simppeli kuitenkin niin. Loppupeleissä sitten puoli kilsaa ehkä matkaa sinne. Niin. Vähän ehkä enemmän. Mutta puoli kilsaa kilsa siinä jossain välillä. Niin, siinä välillä varmaankin. Sitä mä estää vähän parhaalla laskea, paljon se on. Niin. Mm. Ja sekin, että me mentiin vähän lenkin kautta. Ja sekin, että mihin se laskee. Niin. Koska se auki on jo itessä helkkari iso. Niin. Mut sit me ollaan takas pyörillä. Siinä on pyörä, toinen pyörä, kolmas pyörä. Pyöriä niin pyörä. Kai sulla on pyöräavaimet vielä? Ei, tietysti. Ah, no niin, hyvä. Jes. No, hei hei. Heippa. Hei hei. Hei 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 hei. Ajan tuttaan. Hei, moi moi. Oho. Tänne näyttää hyvä.